Terve! Tänä jouluna minä en tuhlannut rahojani joulukalenterin ostamiseen, vaan päätin hankkia tämmösen Pyynikin käsityöläispanimon maistelu sixpackin, eli mixpackin. Ja mulla on tavoitteena tässä joulunpyhinä nyt maistella läpi nämä kaikki 6 olutta yksi päivässä ja kertoa teille vähän, että miltä ne maistuu. Joten ei muuta kuin maistelemaan. Ja sieltä sitä sitten löytyy. Aika lähteä testaamaan, että miltä tämä IPA maistuu. Aika rivakka. Hiukan hunajainen ja kurkumainen jälkimaku, ja siitä sitten kun se laskeutuu kielen päälle ja antaa vähän levätä, niin... Tai maistetaanpa uudestaan. Olisiko tässä ihan vähän sellaista jopa semmoista pihkamaisuutta. Aika runsas on. Joo. Laskeutuu kielen päälle kuin Mäkikotka konsanaan vuosia takaperin. Kevyen puraiseva, on aika helppo, aika mieto. Raitis kokonaisuus. Niin vaahtoisa Red Ale vuorossa. Hituisen hedelmäinen. Olisiko vähän meripihkainen maku? Toisaalta enhän minä tiedä, miltä meripihka maistuu. Niin kuin semmosena makuelämyksenä. Terve! Aika maistaa vähän tätä Pyynikin käsityöläispanimon stouttia. Eikö tuotahan jo käytetty tuolla, jos vaikka lähdetään. Semmonen tumman maltainen, rukiinen. Sanoisin, että saaristolaisleipä. Raskassa metsähommissa niin tämmönen vähän tummempi olut paikallaan palauttamaan työn jäljiltä. Tää on joulurauhan julistuskin kohta. Oh! Herättelevä maku on tässä. Mä en nyt näe mikä tämä on. White IPA. Raikas, tämmönen nietosten henkäys. Tasapainottava. Semmonen tyyni jälkimaku tässä kyllä on. Joulurauhat on julistettu ja joulurauhat on nautittu. Oi. No niin, sitä on pyhien jälkeen palattu sorvin ääreen. Meillä on seuraavana vuorossa... Nämä on näköjään mennyt juhlimisen aikana sekaisin nämä juomajärjestykset. Kipakka vehnäolut.
Menneen vuoden vappusima. Hieman jalostuneena ehkä. Sanoisin. Ehkä hieman jalostuneena. Erittäin piristävä makuelämys. Tämä sahanpuru ja raikas vehnäolut tuntuu sopivan aika hyvin yhteen. Suora sanoo perkele.